niin terve taas kaikille. Ja tänään on semmonen tietokoneen webcam vlogi. Niin kuin että mä kuvaan webcamilla. Ja saan tietsikassa se webcami. Elikkä niin huomenna eikä ylihuomenna eikä sitä huomenna ja ehkä ei sitä huomenna. Elikkä nyt on keskiviikko, niin odotapa. 1. Lauantaisiin tai sunnuntaihin tai maanantaihin ei tuu videoita. Niin. Ja se olisi sitten siinä, koska mä menen tonne Posiolle Livolle. Tässä nyt ilmoitan sen. Ei tarvi kommenteissa sanoa sitä. Jos tykkäät mun videoista, laikkaa, jos haluat lisää kaikkia videoita ja tiedät, että milloin ne tulee, niin voit tilata. Eli heippa!